Terve taas. Oli tarkoituksena kuvata tuota talon vintiltä video, että mitä sieltä löytyisi, mutta vaimo oli vähän eri mieltä, että eipä mennä vielä sinne, että hän sanoi sitten, että kuvaa vaikka sitä paskasta tallias, niin että no, se nyt ei ole mulle mikään kynnyskysymys sitä lähteä esittelemään, niin katsotaan mitä tuolta löytyy. Tervetuloa tänne meikäläisen Man Caveen. Pidetään sen verran esittelyä paikasta, että tämä kiinteistö, missä nyt asutaan ja missä tämä talli sijaitsee, niin on ollut paikallisen piirisairaalan omistuksessa kymmeniä vuosia. Ja tässä on asunut mun laskujen mukaan ainakin 5 ylilääkäriä perheineen vuosikymmenten saatossa. Ja paikalla on aika mielenkiintoinen historia ja seinät on paljon nähnyt ja kuullut. Että tämä tallirakennus, missä nyt ollaan, niin tässä on tiettävästi aikanaan pesty ruumiita. Sellainen tarina on kuullut, että tuossa keskellä on tollainen noin 0,5 metriä syvä monttu. Se on nyt vesivanerilla, mä sen peittelin. Siellä on pohjalla lattiakaivo. Eli jos tässä on ruumiita pesty, niin on ne saatu ne liemet sitten huudeltua sinne lattiakaivoon. Että vielä en ole yhtään kummitusta täällä nähnyt, mutta jos tarina pitää paikkansa, niin on äärimmäisen mielenkiintoinen. Muutettaessa tänne, niin täällä tallissa oli kyllä sellainen kalmanhaju silloin, mutta se nyt johtuu ihan huonosta ilmanvaihdosta. Että se ei varmaan ollut sen ruumiinpesun kanssa enää missään tekemisissä. Tosiaan tällainen tuplatiilinen rakennus, ulkoapäin rapattu ja sisältäpäin on joku kalkkisively veetty tuohon tiilen pintaan. Lähdetään sen esittelemään, mitä kaikkea täältä löytyy. Niin tossa nyt on jokaiselle puumiehelle ehdoton työkalu, pöytäsirkkeli, voimavirta. Ihan ehdoton kampet, sitä ilman ei kyllä saa mitään sitten tehty. Siinä on 1 kompura, metallihommi, pari alasinta siinä. Sitten löytyy tuonne leveä nauha hiomakone. Siihen saa tommosen pyöreän hiomakiekon kiinni. On kätevä ihan minkälaiseen hiontaa tahansa. Sitten löytyy jiirisirkkeli Metapon 315 millisellä terällä, niin sillä saa jo vähän paksumpaakin pölkkyä poikki. Sitten on 1 toinen kompura lisää ja naapureitten kauhistus on lehtipuhalli. Naapurin kanssa kimpas on tollanen tärylätkä hommattu. Sitten on Zenderin tommosia pylväspattereita. Tossa on vaan pieni osa, mulla on vaikka kuin pirusti niitä tuolla talon kellarissa. Piti tuohon taloon tehdä lämmitysremontti, mutta sepä nyt on jäänyt tekemättä. Se on niin hirveä homma, kun pitäisi kaikki patteriverkoston putket rakentaa, niin on vielä jäänyt tekemättä. Siinähän on oottaa, eipä ne siinä miksikään mene. Sitten on yksi uusi hankinta kanssa käytettynä. Ostin tommosen Seppahin oikotasohöylän. Tommoseen pieneen työstöön, niin aika kätevä tämmöiseen kotitarvehommaan, niin saa kaikenlaista höylettyä. Sitten on tietysti vannesaha. Se on kätevä monessa hommassa. Justiinsa sain terän siitä poikki, niin sain sitten uuden hommattua ja sen asennettua ihan tuossa vastikään. Joku paska puruimuri, se joutaa jollekin, jos on tarvetta. Ihan kauhea laitos. Sitten tässä on mielenkiintoinen kohta. Tossa on lattiassa näkyy vielä jäljet. Siinä on ollut koko ton oviaukon kokoinen toi pönttöuuni. Hormilähtö on tuolla ylhäällä. Mä laitan tähän videolle kuvan siitä, minkä näköinen se oli purkaessa. Sillä on ilmeisesti lämmitetty sitten koko tallin rakennusta, että se oli tossa silleen, että siitä ei niinku edes valo paistanut läpi. Oli niin tiukasti muurattu siellä. Se oli kuoriltaan jo niin hapertunut ja muutenkin oli alkanut rapautumaan, niin mä sen purin kokonaan siitä pois, niin sai kulkuaukon sitten tänne toiselle puolelle. Porin matti siihen mä laitoin valmiiksi, ajattelin rosteriputkesta seinää pitkin tehdään hormiin sitten tonne aukkoon, niin saa tarvittaessa sitten verstasta lämpöiseksi. Käydään sitten tuolla kellarissa, tästä menee rappuset.
rappuset tänne alle, että se on tommonen verstastilan alapuolella kellari. En yhtään tiedä mitä täällä on aikanaan säilytetty, mutta tällainen pieni kellaritila löytyy. Ei ole mullakaan vielä missään käytössä, että siihen voisi vaikka hyllyjä laittaa seinälle, niin saisi muuta tavaraa pois tuota yläkerrasta, kun siellä rupeaa olemaan ahdasta, kun on tällainen Sulovileenin luonne, että kaikkea pitää ostaa, kun halvalla saa, niin johonkin sitä pitäisi sitä ryönää saada mahtumaan. Taloakaan ei mahu, kun se on sitten rouvan romua täynnä, niin tää on sitten meikäläisen käytössä tämä rakennus. Tällainen tila. Siinä olisi muutama haravakin, jos kiinnostaa tulla haravointitalkoisiin, niin kalustoa löytyy. Sitten takaisin ylös. Siinä on tahkon kivi. Sille pitäisi jonkunlainen pukki rakentaa, niin saa kirveet sun muut terotettua kätevästi. Automiehellä pitää olla kunnollinen tunkki, eiks niin? Toinen pahkon 1,5 tonnia nostava. Kilojahan se ei kauheasti nosta, mutta se nostaa tosi korkealle. Amazonia tullut harrastettua, niin se on kätevä, saa etu- tai taka-akselista ne koko pään kerralla ylös, niin saa korkeat pukit sinne alle. Öljyn tommonen imuvaihtaja, se on ihan kätevä. Sahat mä esittelinkin jo, ne on teille tuttuja, ne on siinä nätisti. Sitten on hitsivehkeet. Kun ei itse harrasta mitään tommosia raskaampia koneita, niin riittää tollanen valovirtamikki, on riittänyt omiin hommiin ihan hyviä. Tossa on sitten alla on tollanen, Saksasta taisin joskus tilata. Mikä se on merkkinä? Rottenbach, no varmaan joku kiinalainen, se on kuitenkin tollanen yhdistelmälaite. Siinä on plasma ja sitten on toi tikki. Tikki en oo koittanut kertaakaan, plasmalla on tullut poltettua kyllä paljon kaikenlaista, että se on äärimmäisen kätevä työkalu. Sitten siirrytään tänne itse verstaan puolelle. Tosiaan tää oli, silloin kun muutettiin, niin tää oli alun perin liiteri. Tossa missä on nyt ikkuna, niin siinä oli pari ovet huonokuntoiset. Purin ovet pois ja muurasin harkoista sen alaosa ja laitoin ikkunan siihen, niin sai tän vähän tiiviimmäksi ja käytännöllisemmäksi tän tilan. Niin tosiaan purua oli varmaan 80 senttiä tossa lattialla suojaamassa niin kuin kellariholvia ja portaikkoa. En tiedä mitä siellä kellarissa on säilytetty, mutta hyvin se oli ainakin eristetty yläpuolelta. Mutta nyt on tosiaan mun verstas käytössä ja tavaraa on paljon, mutta näissä hommissa sitä työkalua tarvii kyllä kaikenlaista, kun puu- ja metallihommaa ja remppahommaa tekee kaikenlaista noin niin kuin harrastuksena, niin tarvii tilaa olla ja kama. Mutta tästä lähtee, niin siinä on tonne Metapon penkkihiomakone, se on vielä pulttaamatta lattiaa kiinni, pitää sille hyvä paikka löytää, niin pulttaa sen sitten. Siellä on pylväsporakone, lastusta näkee, että se on muutenkin ollut käytössä kuin koristeena siinä. Kompuran raijasin tohon ylös, siinä oli muuten homma, tollanen köntti painaa jo jonkun verran, niin yksinään sen nojusin siihen. Siinä oli ihan hiki tuli ja kalja maistui. Tuohon rakensin sitten tommosen pöydän, siinä on paksu vesivaneri, niin se kestää ihan mitä tahansa homma. Ja toi on ehkä yksi parhaista työkaluista, mikä on ikinä ostanut, ihan tollanen takorautainen viilapenkki. Myyjä sanoi, että sillä taisi olla ikuisuustakuu vielä, että en tiedä missä myyjä mahtaa nykyään olla, että onko takuu niin sanotusti käytettävissä, mutta näin hän sanoi. Siellä on kaikenlaista hiomatarvikkeita, rälläkän laikkaa ja hiomapaperia, naulapyssyn nauloja ja semmosia. Täällä on sitten kaikenlaista sekalaista sontaa näissä hyllyissä, että on auton vanhoja jousia ja Amazonin koneen osaa, siellä on kiertokankea ja mäntää ja mitä kaikkea purkuhommista jäänyt. Siellä on laakereita ja Volvo jotkut levyt löytyy ja traktoripehmusteita ja starttia ja tossa on P20 Volvon tehdasuusi kansi, eli se on niin sanottu NOS-osa. Niitä ei enää paljon löydy. Se oottelee siinä parempaa käyttöä.
Sitten, tuolla ei välttämättä oikein näy, mutta siellä on kans vanha raketti. Naapurilta sain sen. En ole yhtään tutkinut vielä, että olisiko siinä samoja osia miten paljon kuin siinä XF:ssä, minkä tuossa esittelin. Todennäköisesti on ainakin öljypumppuun. Mä vähän kattelin, että se voisi olla hyötykäyttöön lähdössä siitä. Sitten tällä puolella, no siinä on noita kirveitä ja sahoja ja mitään kaikkea rautatavaraa, pari Volvon kampiakselia ja tossa on sitten 164 Volvosta M400 laatikko, Volvo-harrastajat tietää. Siellä on uudet Timkenin laakerit ja kaikki osat on tallessa, pitäisi vaan se kasata. Amazonissa mulla on sama laatikko, mutta kytkinkoppa, tää on 164 kytkinkoppa, se ei käy. Mutta mulla on Bandwagenista on suoraan sopiva kytkinkoppa Amazonissa, se on kanssa harvinainen osa. Sitten on tollainen prässi, laakerihommia tullut tehtyä paljon, ihan ehdoton kampe. Siinä on päällä rakensi joku tommonen imuerottelijat, josta on paskasta pölyä sun muuta imuroi, niin toi suppilo erottelee. Sitten on kaikkea nippusidettä ja sähköroinaa ja paineilmatyökaluja kaikenlaisia ja lisää paineilmatyökaluja. Sitten on ulosvetimiä ja reikäsahaa ja poranteria ja naulapyssyä. Ja tuolla on sitten tommonen, vähän paremmin näkymi, tollanen aurauskulmien mittalaite. Jostain kans Sulovileeninä se hommasin kun halvalla sai. En oo kertaakaan käyttänyt. Siihen kuuluu tommonen lamppusarja siihen mukaan. Et jos jollain on kiinnostusta, niin tyrkätkääpä viestiä, se joutas jollekin käyttöön siitä. Sitten on näitä romulaatikoita lisää. Siellä on Amazonin jarrusatulaa ja jotain öljyn suodatinta, mitä sekalaista onko. Sitten on happi, nestekaasu, polttovehkeet. Nestekaasu nyt on loppu, mutta se tyhjä pönttö on tuolla, sillä pitää kesäksi laittaa paikalle. Sillä saa sitten paksumpaa rautaa sulamaan ja pienemmällä liekillä kun tekee, niin saa lämpöäkin sitten, jos tarvii jotain tiukkaa irrotella, niin on erittäin näppärä laite. Täys arkonpullo, jos haluaa hitsailla tuolla tikillä, niin se onnistuu tuon kanssa. Sitten on tuolla vähän isompi piikkausvasara tuossa muovilaatikossa, tuossa betonilattiota piikkailee. Siellä on sitten takana hiekkapuhalluspytty. Oikein näppärä laite, hirveä meteli vaan lähtee siitä, mutta kotihommina saa vähän enemmänkin puhallettua. Siinä on joku farmitunki. Musta mitä käyttöä varten se hommassa. Sitten tuossa on kaikenlaista sekalaista laatikkoa. Amazonin pölykapselia ja puskurin käpyä ja tuolla on kans kaikenlaista. Muista itsekään mitä kaikkea siellä on. Sitten on noita sähkömittavehkeitä ja laturia ja lisää mittareita ja työntömittaa ja mikrometriä. Ja tällaisen pöydän hommasin jostain kuolinpesästä, se taisi olla. Tää on jonkunlainen niinku sähkötestauspöytä. Tosta on irronnut tuo liimauksesta. Siitä saa ilmeisesti erilaista sähköä ulos. Tasa- ja vaihtovirtaa ja erilaisia jännitteitä. Ja ajattelin joskus sen kytkeä käyttöön, mutta nyt se on ihan niinku jännitteettömänä siinä. Että se on ihan ilmeisesti monikäyttöinen. Pari lekaa siinä ne on irronnut tuo pää, niistä pitää lyödä kiilat tonne päin. Hyviä tommosia vanhan kansan lekoja, ne on laatuvehkeet. Sitten siellä on tuo lompakkotalja, ja sen olisi tietysti voinut esitellä tuossa samalla kun noita puunkaatovehkeitä, moottorisahoja esitteli. Tuohan on kätevä vehe, varsinkin tälleen kun taajama-alueella puita kaatelee, niin että se pitää se puu kaatua just tasan oikeaan suuntaan. Ei tule niitä konkeloita, niin on hyvä laite siihen. En ole kuin muutaman kerran käyttänyt, mutta on todettu toimivaksi. Sitten on pari pölyimuria. Pitää olla tollanen vähän isompi betonipöly, varsinkin kun remppajutussa imuroinut, niin muuten on suodattimet heti täynnä, jos ottaa rouva The Dysonia. Sillä lähtee imuroimaan, siitä tulee muuten sanomista. Olen koittanut.
Sitten on käsityökaluja, hylsyt, lenkkiavaimet, pihtejä, kaikenlaista. On tosi nätissä järjestyksessä vai mitä? Masaroita ja sähkötyökaluja, rälläköitä on useampia, puukkosahoja ja käsisirkkeleitä ja jotain hiomakoneita. Sitten olisi tuo vintti tuolla. Siellä onkin kans kaikkea mielenkiintoista, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Täällä vintillä onkin sitten kaikenlaista. Salautetaan tosta. Siinä on jonkun vanhan kaakeliuunin purkukaakeleet. On ollut tosi näyttävä, hyvän värinen. Harmi kun niitä ei ole enempää tallessa, että mihin lie mennyt. Jotain vanhoja ikkunoita löytyy. Amazoni löytyy. Varaovi, se on muistaakseni ihan hyvä kuntonenkin vielä. Täällä on sitten rakenteluhommissa tarvii kaikenlaista rautatavaraa olla, niin siellä on profiilia ja lattarautaa ja pyöreitä ja siellä on patolevyä ja syöksytorven osia. Tuossa on rosteriputkea, on kyllä kaiken kokosta siinä ja pari akseliakin löytyy. Ajattelin, että jos tekisi semmonkunlaisen siirrettävän saunan, kun on yksi ylimääräinen kiuas ja joku lasiovikin. Siinähän on ihan tarpeeksi perusteella ruveta tekemään sitten sauna, koska saunoja pitää olla, eiks niin? Siinä on vähän erilaista peltiä, rosteripeltiä ja vanhan paljun kaminan savuputki oli tuonne tuplaputki, oli aika härskive. Paljon ruuvipaalua jäänyt puutarhavajan rakentamisesta. Siellä on kolmijalka löytyy. Siinä on tollanen putken taivutusvehe. Ei varmaan näe, kun tuo valo paistaa. Erilaisia lestejä. Vähän isommille putkille saisi tehtyä. Just tää romulavalta sen kerran pelasti. Siellä on se. Täältä näkee vähän paremmin niinku työtilan puolta. Tää on aika makea mesta. Tuollainen korkea tila. Katto ei ole eristetty, että ajattelin, että jos tämän saisi joskus lämpimäksi tai lämpimämmäksi tilaksi, että miten tuo katto pitäisi eristää. Siinä ei ole mitään aluskatetta, että siinä on ruoteet ja sen päällä on sitten suoraa pelti, että tietyillä keleillä tämä hikoilee aika paljon, että pudottelee vettä tonne alas ja kastelee vähän noita kamoja, niin se on vähän sellainen ikävä. Täältä näkee vähän rakennetta, millainen se on ollut, että siellä näkyy noin tommoset siteet, milloin noin kattotuolit pysyy kovalla tuulella sitten kiinni, että se on vedetty tuommoisella raudalla tonne muurauksen väliin. Se on kaksinkertainen tiili, että siinä on toi ulompi varvi ja sitten sisempi varvi. Että on niinku ristiin muurattu. Tosi varmaan painava rakennus, mutta rakennuspaikka on semmoisen tosi syvälle hiekkaa, että ei niinku oikeastaan roudi. Tääkin on ollut, mitä tää nyt on jo, kohta 90 vuotta ollut, niin ei ole kyllä mistään oikein repsahtanut, että on tosi hyvin pysynyt paikallaan. Tällainen olisi tää mun verstas. Loppukaneetiksi voitais heittää kierros vaikka dartsia, niin ei mene liian ankeeksi tämäkään kiertoajelu, niin katsotaan mihinkä se muutaman vuoden tauon jälkeen vielä osuu. No, ei kauhean kaksisesti. Hei, tosi paljon kiitoksia, jos katoit taas loppuun asti ja piställäkähän peukkua. Ylä- tai alapeukkua, molemmat käy, arvostan niitä. Ja kommenttia tulemaan, jos sattuu videolla jotain mielenkiintoista näkymään, mistä haluat kysyä lisää, niin kysyhän pois. Ja pistäkään uudet kanavatilaukseen, niin jatkellaan näitä mielenkiintoisia tarinoita, mitä täältä meidän räntsiltä löytyy. Kiitoksia!